huomenta. Toivottavasti aina välillä valolampujen välähtäessä näette tännekin, ettei ihan pimeätä tarvitse tuijotella. Tosiaan jouluaattoaamu, niin se vaan joulu jälleen pääsi yllättämään. Kello on 7:45. Mä oon lähdössä tekemään jouluostoksia. Eli ostamaan ruokaa ja vissiin vähän jotain, ehkä lahjojakin joutuu vielä. Mulla oli tarkoitus hoitaa nämä töitten jälkeen eilen illalla, mutta sitten kävi niin kivasti, että tästä mun autosta sinne oli mennyt, mä katsoin sitä, niin tosi iso ruuvi. Jossain tiellä ollut, en ymmärrä miten. Naapuri tuli vaan soittaa ovikelloa, että hei, että he on lähdössä tossa justiinsa autollaan, että tuli sanomaan, että sun auton eturenkaasta kuuluu kova pihinä. Ja niinhän se oli sitten lähes tyhjä, kun mä menin sitä katsomaan. Ja ei sato vettä, pilkko pimeetä, ei muuta kuin kuule vaihtamaan rengasta. Onneksi tästä autosta löytyi oli tunkki ja se työkalu, millä ne pultit avataan, mikä onkaan. Ja löytyi myöskin vararengas. Ai niin, mä en voikaan sillä ajella kovin lujaa, pitää mennä ihan hissukseen. Se on semmonen tosiaankin ihan vaan vararenkaaksi tehtykin, semmonen punainen. Joo, niin siinä menikin sitten ilta, kyllä otti aivoon, voi vitsi, että kukaan ei voinut auttaa. Kyllä tuli ikävä turkkia siellä, kun joku mies olisi kävellyt ohi, että nainen yrittää auton renkaan pultteja aukoon, niin kyllä se olisi ensin pitänyt ihan pimeänä totta kai. Toiseksi se olisi tullut auttamaan. Todennäköisesti soittanut Ustan, eli ton autokorjaajan siihen paikalle. Mutta tuli rengas vaihettua ja pääsen tekemään nyt sitten tänään näitä ostoksia onneksi. Ei ihan tule ruuaton ja lahjaton joulu. Musta joulu tuli. Mua ei haittaa yhtään. Täällä ei ole lumen hiventäkään ja vettä välilläkin vähän satelee. Eli kaikki vähäisetkin jäät ja lumet on kyllä kaikonnut täältä. Turkissahan joulua ei vietetä niin kuin sinällään jouluna, vaan siellä joulu ja uusi vuosi on ikään kuin yksi tämmönen juhla. Eli he ei sitä joulua näe mitenkään erillisenä. Mä aika monta keskustelua siitä on käynytkin työkaverilla ja muille yritin selittää, että se joulu on ekana ja sitten sen jälkeen viikko siitä on se uusi vuosi. Mutta eihän se totta kai, kun heidän kulttuurissa ei ole joulua vietetty, mutta mulla oli silleen ihana, että meidän työpaikka, kun se oli kansainvälinen koulu, niin siellä oli sitten, me oltiin jouluna lomalla, eli suljettuna. Siellä oli niin paljon kuitenkin myöskin eurooppalaisia lapsia ja näin, että ketkä sitten joulua viettivät, niin päästiin joulupuuhiin. Koristeita ja lahjoja siellä on varmaan enemmän jopa kuin Suomessa. Turkkilaiset kun tykkää kuitenkin kaikesta kimmeltävästä ja koristelusta ja lahjojen antamisesta, eli se ei ollut ikinä ongelma niitä siellä löytää. Ihmisillä kuuset siellä on kotona ja hyvin tämmönen siis hyvin jouluisa tunnelma ilman, että sitä joulua varsinaisesti vietetään siellä. Eli mekin sitten kotona aattona, kun tehtiin jouluateria ja näin, niin miehen sisko perheensä kanssa tuli aina sitten kuitenkin meidän kanssa jouluaterialle ja viettiimme meidän kanssa ihan sitä aattoiltaakin. Mutta siellä tosiaan niin se uuden vuoden juhla, se on niin kuin se Jenil on tää varsinainen juhlan aika. Et silloin uutena vuotena niitä lahjoja siellä sitten vaihdellaan ja juhlitaan isommin. Näin. Mutta musta tuntuu, että tässä vaiheessa mä toivottelen teille oikein rauhallista, toivottavasti rauhallisempaa joulua kuin mulla. Että toivottavasti olette jo lahjat saaneet hankittua ja ruuatkin suht hyvin kasassa teillä. Anteeksi, mä joudun vähän siirtämään. Rauhallista joulua. Nauttikaa läheistenne seurasta, jos se on mahdollista. Ja mä ainakin taidan nauttia myöskin lasillisen viiniä, kunhan kotiin tästä pääsen jossain vaiheessa. Ei muuta kuin ihanaa aattoa teille. Moi moi!